Hei, kerro tästä tapahtumasta. Eli tämä on ammattikoulun oppilaille Tampereen seudun, eli Tredua tämä nyt nykyään on. Ja niille järjestetty jokavuotinen liikennevalistuspäivä. Täällä on mukana on ollut tämä pyörähdysauto, että on Janne Smeds ja liikenneturva. Ja sitten me ollaan oltu tässä Hervana liikennekoulu kanssa nyt kolmatta vuotta, kun me ollaan vai neljättä jo mukana. Ja tässä kiertää sitten opiskelijat, tuossa on luentoja pitkin päivää ja sitten kiertää näitä pisteitä, missä on sitten eri demonstraatioita sitten löytyy. Saa koittaa kaikkea. Mitä kaikkea täältä löytyy? Eli nyt tänä vuonna löytyy tämä pyörähdysauto, sitten löytyy turvavyökelkka ja nyt mopoauto on yhtenä esillä tässä sitten. Sitä nyt pääsee kanssa osa testailemaan ja sitten löytyy kännilasit ja niiden sitten kokeilua kanssa saa. Mikä tämän päivän tarkoituksena on? No vähän tuoda tietouteen näille nuorillekin niin liikennevalistusta ja pääsee ihan oikeasti testaamaan näitä kolaritilanteita ja näitä, että kun eihän niitä sitten kun ne tulee eteen, niin tässäkin niin on vähän päässyt kokeilemaan, että esimerkiksi tuossa pyörähdysautossa, niin siinä jos se jää katolleen, niin pääsisi testailemaan, miten sieltä pystyy, niin pääsee poieskin sitten. Että siinä voi iskeä paniikki kuitenkin aina semmoisessa kolaritilanteessa sitä ja vähän valistaan. Kännilasit on kanssa semmoinen aika hyvä, että tässä vaan se 1,5, kun tässä oli promilleen, niin se on aika pieni promillemäärä, niin miltä se kuitenkin tuntuu näillä laseillakin. Niin pääsee sitä kanssa kokeilemaan. Minkälainen vastaanotto on ollut tällä päivällä? Kyllä täällä on aina ollut tosi kiva. Et ihan yllättävää, että tässä kiertää tosi paljon ihmisiä. Että 10-2, niin siinä kerkee monta sataa. Onkohan tässä 300-400 oppilasta, mitähän niitä oli. Niin yllättävän hyvä. Minkä ikäisiä nämä oppilaat on tässä? Ne on siis mopoikäisestä taitaa olla, niin sitten tässä on kyllä jonkun verran aikuisopiskelijoitakin näkynyt tai vähän vanhempaa porukkaa, että varmaan siitä ne on 15-16 pikkusen alta parikymppisiä sitten. No mikä on teidän käsitys kouluttajana, missä tätä valistusta tarvitaan nimenomaan? No kyllä sitä ihan kaikella saralla oikeastaan, että ei pelkästään mopoilijoille, että kyllä nämä niin kuin ihan kaikille isolle pyörälle ja henkilöauto-oppilaitakin huomaa vielä, että kyllä niilläkin sitä asennuskasvatusta välillä aina tarvitsee, kaipaa. Teillä on täällä myös moottoripyöriä. Minkälaisia tässä on? Eli tässä on meidän ison pyörän opetukseen, eli siihen A-luokkaan, niin meidän koulupyörä. Se on tuommoinen viime vuoden mallia ja ABS-pyörillä. Se on ollut tykätty kyllä, siinä on semmoinen helppo ajettava. Toinen on sitten toi kevari, se on tässä esillä, niin kevyt moottoripyörä. Se ei tässä opetuksessa ollutkaan, mutta ihan vaan niin kuin ulkonäöllisesti tässä näytillä. Minkäs verran sä oot itse ajanut mopolla? Mopolla? Skootterilla on kääntynyt pienen mutkan ja mopoauton ajoin tästä ehkä parisataa metriä, että se on nyt niin kuin ainoa, mitä mä oon itse tässä ajanut. Et moottoripyörällä, että oon kyllä ajanut nyt useita tuhansia, mutta sitten noilla vähän kevyemmillä niin en ole kauheasti. Ei ole tullut ajeltua. Et tällä pyörällä on ajanut kyllä muutama tuhat. Viime vuonna mä vasta itsekin sen kortin sain tossa. Niin. Kyllä. Okei. Hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia. Mitä kaikkia tapahtumia liikenneturva järjestää vuoden mittaan? Kyllä hyvin monenlaisissa tapahtumissa ollaan mukana, nimenomaan sellaisissa yleisötapahtumissa, joissa on väkeä sitten muitakin. Ja tämmöisiä yleisimpiä paikkoja, missä me olemme, niin on Nikkojen lenkki siellä Pyynikillä keväällä toukokuussa. Ja sen elämyspäivää Särkänniemessä, jossa on sitten mukana näitä meidän jäsenjärjestöjä, yhteistyökumppaneita, kuten Mobilia, Rahtarit ja Skal. Ja tietysti liikenneturvan teemana on aina jokin erityinen asia, niin kuin lasten turvalaitteet, joita on markkinoitu.
nimenomaan sillä tarkoituksella, että ne on todellakin arvokkaita laitteita, ja siitä osoituksena myös näkyy, että liikenteessä on lasten kohdalla, alle 6-vuotiaiden kohdalla kohtalaisen turvallista, että liikennekuolema henkilöautossa tämmöiselle alle 6-vuotiaalle on suht koht harvinainen. Sitten on koulutapahtumia. Monet koulut järjestää näin keväällä sitten erilaisia toimintoja, joissa sitten on mukana myös poliisi ja pelastuslaitos, SPR. Ja näihin tilaisuuksiin sitten yleensä painotetaan kypärän käyttöä, koska se on se väline, mitä näillä kouluikäisillä nyt sitten kuitenkin on tärkein turvavaruste. Mitkä on tämän kesän teemoja, jos näin voidaan sanoa? Kyllä meillä tietysti liikenteen puolen asioissa keskitytään juuri tähän kevyen liikenteen turvallisuuteen, eli kypärän käyttöön ja siitä valistamiseen. Ja tietenkin totta kai yhtä tärkeää on turvavyön käyttö, niin kuin tässä meidän Hervannan päivässäkin täällä yritetään antamaan elämyksellistä tukea sille, että turvavyön käyttö on aivan välttämätön varusteautoilassa. Ja edelleenkin nimenomaan nuorten keskuudessa se jää turhan usein sitten roikkumaan siihen keskipilariin, ja henkilöitä säästyisi vielä 20-30 per vuosi hengissä, siis jos turvavyö olisi kaikilla käytössä.